No terve! Pitkästä aikaa sukelletaan mehiläisten maailmaan. Eli olisi tarkoitus vähän lähteä laittamaan niitä talvikuntoon. Nehän nyt muuten on niin hyvin kuin voi olla sieltä sisäpuolelta, mutta nyt olisi tarkoitus niinku suojata sitä ulkopuolelta niitä pikkasen, eli lumen tulolta ja vähän linnuilta ja muuten, niin pikkusen tehdään suojauksia ja virityksiä. Me nyt oikeastaan muuten minulla on aika hyvin kaikki tavarat autossa, mutta pikkasen havuja olisi tarkoitus ottaa tässä. Kahtelin, että tästä saapi varmaan aika näppärästi. Rapsitaan vähän mukaan. Nää on tästä pellon laajalta, niin joutaa muutenkin vähän ottoa, jotta eivät tule ihan niin paljon pellolle. Nonne. Noilla varmasti päästään alkuun. Lähdetään mehiläispesille. No niin. Nythän siinä ei muuta kuin... Tai nyt kuitenkin laittaa vähän suojatakkiä tuohon päälle, kun. Jos sieltä nyt joutuu vähän tuossa akkupurakonnella jurrattamaan noita ruuvia tai muuta, niin jos joku tulee hönnerehtämään, niin ei ihan silmään tuikko, niin ei tarvi olla sitten silmäturvoksissa. Eikös tuo sen verran siinä? Eli tässä on 4 pesseä. Tarkoittaa sitä, että otetaan tuosta 8 halteksia. Onko siinä? 2, 4, 6, 8. On. Sitten otetaan vähän vanhoja kovaa levyn paloja, mitä on ollut joskus tuossa käytössä. Mitä otetaan myös se 4. Hiiriesteverkot, ruuvit, akkukone, vai ei vaan, heti yksi tuli hönnerehtimään siihen. Joo, lähdetään ihmettelemään. Mikä on homman nimi? No tuohon. Joo, eli tosiaan homman nimi on nyt semmonen. Viime talvenahan mulla oli aika lailla kaikki mehiläispesät sisätalveutuksessa. Tänä vuonna mie jätän ne nyt sitten ulkotalveutukseen ulos. Eli nyt vähän suojaillaan. Ja syy on oikeastaan se, että
koska meillä nyt on tuolla kontilla vähän muuta käyttöä tällä hetkellä ja se on siinä puunkuivauksessa. Mutta sen puoleen nyt puut, vaikka olisi kuivattukin, mitä nyt on, ja testailtu sitä systeemiä, niin mulla on tarkoitus ehkä, että minä hyödynnän sitä keväällä myös. Sittenhän nämä mehiläiset olisi siellä eessä ja estäisi sen hyödyntämisen sitten muuhun käyttöön. Niin nyt jätetään ulos. Juurikka on sellainen paikka, eli se äitin kotipaikka. Siellä on se navetta, niin siellä nostetaan sisälle ja katsotaan sitten näille muille tosiaan vähän ulkopaikkaa. Juttu lähtee siis siitä, että otetaan nämä vesikatot pois. Noin. Ja näissähän on nyt tällä hetkellä vain yksi Haltex-levy. Tätä pessää ei nyt ruveta sen kummemmin aukomaan. Siellä elämää tuntuu oleva, ne vingahteloo. Joka tapauksessa siitä nyt ei tällä hetkellä sille ei pystytä enää mitään sen kummempaa tekemään. Jos niissä elämää on, niin ne on nyt sitten talveutuksessa ja keväällä sitten selviää, että mitenkä niille kävi. Mutta yksi Halteksi siinä on, ja se on liian vähän talveksi, niin sitten siihen laitetaan 2 lisää. Eli 3 Halteksilla tehdään tää talveutus. Tää on semmonen nykyaikainen, tai nykyisin aika hyvin käytössä tää 3 Halteksi talveutus. Ennen vanhaahan niillä on ollut siinä Halteksissa reikää ja toisilla on ollut sitten semmonen kehää siinä ja siinä on ollut joko superlompaattia tai pehkuu tai mitä kaikkea. Vähän monennäköistä viritystä, mutta tää on todettu toimivaksi tää 3 Halteksi ja se on helppo ja näin päin pois, niin itse on kans nyt sitä sitten käyttänyt ja sillä on menty. Ei ne vielä ainakaan oo ihan talvipallossa, että näköjään vähänkin kun liikettä tuohon tulloon, niin siellä ruvetaan elämöimään. Jos nyt ties sitten muuten kaikki hyvin. Toivotaan, että on. Ne on siinä. Katot takaisin. Silleen aika varovasti laitetaan, että ei kopsutella, ei turhaa ärsytellä niitä enää. Noin. Sitten meillä on oikeastaan seuraavana semmonen temppu, että tätä pitäisi nyt pikkuisen suojata sitten tietysti hiiriltä. Ja sen jälkeen sitten vähän lumi- ja lintusuojaa laitetaan. Mitä Sanna, kun me nyt tulen tähän härkkimään. No ottaa pois nyt nuo Halteksit, mitä tuossa on ollut nuo vanhat. Elikkä ihan täysin auki tää lentoaukko. Noin. Sitten meillä on tällainen hiiriesteverkko. Tää asennetaan nyt sitten tähän, että talven aikana sinne ei hiiriä menisi häiriimään, kun mehiläiset on talvipallossa, niin sitten talvipallo on semmonen, että mehiläiset on siis pallomuodostelmassa ja ne pitää siinä lämpöä yllä siinä pallossa, verisyttävät siipiä. Sitten jos siihen joku häiriötekijä tullut, niin se talvipallo saattaa levitä
mehiläiset lähtee tonne ympäri pessää pyörimään. Ja kun talvella on kylmä, niin sit ne voi sinne kylmettyä, eivätkä ennenkään kerkevät takaisin mennä sitten pallonmuodostelmaan. Niin sen takia suojataan hiiriltä ja näiltä, että saisivat olla mahdollisimman rauhassa. Ei etä nyt ihan ruuvilla. Semmonen nitoja olisi tietysti nopea, mutta nitoja vähän pamahtelee, niin se ärsyttää turhaan noita mehiläisiä. Joku tommonen nasta, paperinasta voisi olla ihan ok, mutta pyssyypähän ainakin kun vejetään ruuvilla. Sinne vanhoihin reikiin. Oho. Nyt otetaan rimaa pois. Kyllä ne sen verran herkillä nyt siinä ovat. Noin. Pikkusen painan vielä tuonne sisäänpäin ettei pääse niinku täältä hiiri puikahtamaan sinne. Se on siinä. No sitten on seuraava operaatio. Suoritetaan saman tien nyt sitten tähän pessään. Eli laitetaan suojalevy, että ei pääse tuiskuttamaan lunta ihan niin paljon tähän. On tämmösiä nyt kovaa levy jämääpaloja, mitä on edellisinäkin vuosina käytetty. Nämä on jostain jäänyt vaan tämmösiä hukkapaloja, niin pistetään tähän tälle. Ja just mietin, että jos mie tuohon vetää sen. Vetästään vähän ruuvilla kiinni, niin se ei siitä karkaa ainakaan. Keskeltä. Noin. Se on jämäkästi. Noin. Nythän siinä on jo vähän suojaa. Seuraava onkin sitten havujen vuoro. Elikkä nythän nämä pesät on vielä täältä sivuilta auki. Tää estää aika hyvin sen, että nyt lumi ei ihan suoraan tuohon lentoaukolle tulee. Itse asiassa vanhaa halteksiikin voisi ottaa ois voinut ottaa pois, saako minä nyt sitä otetaan noin. Ja ilmatilaa vähän tuonne lavaan allekin. Mutta tosiaankin niin. Nyt nämä on tästä vielä auki, niin tähän laitetaan vähän havuja. Havut on ilmavia. Siitä se pääsee vähän hengittämään, mutta ne kuitenkin estää, ettei ihan lunta tuiskuta. Ja toinen juttu, minkä ne estää, niin nyt linnut ei mene sitten ihan tohon lentoaukolle ja paukuttamaan. Ja ne kun linnutkin oppii, että siihen kun vähän paukuttellaan, sieltä tulee mehiläisiä kattelemaan, niin sitten ne on siinä pieksäytymässä jatkuvasti. Niin tämmösiä vähän pitää tämmösiä temppuja tehdä sitten. Eli nämä on nyt sitten sellaisia juttuja, mitä ei siellä sisätalveutuksessa tarvii huomioida. Mutta jos on semmoset tilat, mihin hiiriä ei pääse. Siellä juurikan navetassa kyllä joudutaan hiiriesteverkot laittamaan, mutta tietysti lumiongelmaa ei ole. Ja toinen juttu on tietysti myöskin nyt sitten se, että nyt kun tuohon saadaan vähän tuohon lentoaukolle ja noin, niin pimmeys, niille melkein tullaan sitten alkaa ympärivuorokautinen pimmeys, niin ne paremmin asettuvat sinne talven viettoon. Siihen semmoset jotkut.
takaisin pessään, elkei nyt ennen lähti lentämään, kun ei tuo osso takaisin kuitenkaan, niin ihan hukkaan teidän elämät. Elämät mennöö hukkaan, kun lähdette lentämään. Ne on aika hyvin siinä. Noniin, eli nyt se on niinku siinä. Tää pesä on valmis talvea varten. On se ihan hyvin sieltä ylhäältäkin. Se on suojattu. Sille ei oikeastaan muuta voi tehdä. Se on siinä. Nyt sitten nämä loput ja odotan tässä vielä jokunen kymmen sitten jäljellä näitä laitettavana. Mutta jos me tänään jonkun saan, niin jatkaa huomenna. Siellä ollaan vähän enemmän herkillä nyt. Täällä on rauhallisempaa. Tykkäättekö tuo paho, jos mie nyt laitan siihen vähän havuusia. Ei ne hyvin paha. Ymmärtäähän hyö, jotta mie hyvällähän mie. Tarkoitus on hyvä. Noin. Olisiko ne nyt sille? On ne varmaan aika hyvin. Kyllä se ihan asiallinen oli tää suojatakkilaitto. Sen verran ne sieltä tuli härreimään kuitenkin. Joo, mutta tosiaankin niin tämmönen nyt oli sitten tää projekti vähän niinku talvikuntoon laitto, joka nyt oli sille ihan tietysti aiheellinen. Huomasi, että nuo mehiläiset oli vähän herkillä, todennäköisesti johtuen nyt jonkun verran siitä, kun kahtoi noita Halteksin paloja, mitä oli vielä tuossa lentoaukolla, kun otin pois, niin linnut oli niitä jo hakannut. Että linnutkin siinä on varmaan käynyt nyt sitten vähän meidän tyttöjä härkkimässä, niin toivottavasti nyt saavat sitten rauhan. Me jatkan seuraavalle tarhalle. Näitä nyt vielä jokunen on tässä jäljellä. Mehiläisten kanssa oikeastaan nyt sitten seuraava juttu on oksaalihappotiputus, eli se on se varroapunkin torjunta. Tulloo tuossa kuun vaiheella. Minulla nyt yleensä on mennyt joulukuun puolellekin se siinä, mutta se on sitten oikeastaan seuraava semmonen aika tärkeä. Siinä sitten avataan vähän pesiä ja ei nyt sen kummemmin pengota niitä, mutta tiputetaan sitä oksaalihapposokeri-liuosta siihen mehiläisten päälle. Ja se on tosiaan siinä mielessä sitten tärkeää, että ei pääse se punkkikanta siellä pesissä leviämään. Mutta eipä siinä. Kiitoksia taas katselusta. Pistäkäähän peukkuun, jos tykkäsitte ja palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.